Tervetuloa, hyvät katsojat, jo perinteiseksi muodostuneen arvoottelun pariin. Tänä iltana vastakkain ovat Eduskunnan urheilukerho ja Fortum Tutor-joukkue. Tämä ottelu on näille kahdelle joukkueelle ja sitä kautta isolle osaa suomalaista jalkapallokulttuuria kauden huipentuma ja jo perinteinen klassikko, jossa viime vuonna nähtiin paljon maaleja ja loistavaa pelaamista. Täällä studiossa ottelua analysoimassa ovat Erkka V. Lehtola, tervetuloa. Kiitos. Ja Martti Kuusela, tervetuloa. No, kiitos. Ensin Erkka, miten sinun mielestäsi eduskunnan joukkue on nyt vuoden mittaan muuttunut tai elänyt? No, vaalithan on vähän niin kuin jalkapallossa siirtoikkuna, että silloin pelaajia tulee ja menee. Ja se on muokannut eduskunnan joukkueesta entistä vahvemman. Me nähdään ilmeisesti naiskansanedustaja avauksessa, me nähdään puheenjohtajatason kavereita, ministeri, huippujoukkue kasassa. Entäs Fortum Tutor? No sielläkin on väri vaihtunut ja väki vaihtunut, mutta se, että tuuttorit varmaan on todella tehnyt kovasti töitä nytten vuoden aikana. Nyt ne kokeilee tässä matsissa taas uusia kikkoja ja uskoisin, että heidän pelinsä paranee entisestään. Ja siinä on sekin, että tuutoreita on taas tullut noin 10 lisää vuoden aikana, että siitäkin on enemmän mistä valita. Mennään hieman vielä tuohon viimevuotiseen otteluun. Meillä on siitä vähän videomateriaalia. Erkka, minkälaisia asioihin kiinnitit viime vuoden ottelussa huomiota? No pelirohkeuteen ehdottomasti. Siis huippusuorituksia, uskallettiin pitää palloa, olla niin rohkeita kuin ikinä jalkapallossa voi olla. Tämä on iso juttu futiksessa. Totta kai paljon maaleja, upeita tilanteita ja tiukkaa taistelua. Niin siellä esimerkiksi Fortum Tutor-joukkueessa Topi Pietilä, Aleksi Valta teki muutama hienon maali, mutta mitä sanot eduskunnan maalivahtipelaamisesta? No sillä esityksellä siihen peli-iloon ja tähän niin kaikkeen uhrautumiseenhan Arhimäki oli loistava. Eli sillä pelillä hän se teki itselle paikkaa urheiluministerinä. Joo, ja tosiaan muutama todella hieno torjunta, ihan siitä lähitorjuntoja. Ja se täytyy muistaa, että tosiaan tämän viime vuoden aikana nämä tuutorit on käyneet paljon nimenomaan junioriturnauksissa ja auttaneet ihan siinä niin kuin jokapäiväisessä pelin ohjauksessa. Mutta sitten on tullut juuri julkaistut avauskokoonpanot, että mennään ensin eduskuntaan. Ja yksi tuutor-ohjelman perusopeistahan on, että valmentajan täytyy tuntea pelaajat. Ja Jukka Vakkilalla on kyllä aika nimivahva joukkue tässä, mistä valita. Maalissa Paavo Arhimäki, puolustuksessa Tiilikainen, Wallinheimo, Modig, keskikentällä Uotila, Lindman, Kivelä, Niinistö, Skinnari ja kärjessä kärkipari Antti Kaikkonen, Mika Lintilä. Martti, mihin kiinnitit huomiota? No ensinnäkin tuohon taktiikkaan ja tämä osoittaa, niin kuin Erkka sanoi, että Silvia Modig tulee pelaamaan. Hänhän oli juniorijoukkueessa, pelasi tyttäreni kanssa samassa, oli erittäin lupaava hyökkääjä. Nyt hänen nopeus ja osaaminen on siirretty alakertaan. Taktiikka ilman muuta hyvää ja sitten tietenkin tämä, että kärkipari on aika vahva, härkämäinen. Sulla on ihan henkilökohtaista kokemusta Antti Kaikkosesta. No, jyräs mut aika pahasti viime kesänä tuolla Porissa pelattiin semmoinen juhlaottelu. Mäkin nyt yritin silmällä hoitaa, mutta ei pysynyt mukana. Ja se vielä, että hän osasi syöttääkin, että kyllä mä sanoin, että erittäin paha pari kaksikko siellä kyllä, että Lintilä toisena osaa myös pelata. Erkka. Siinä on ihan Wallinheimo puolustaja, muuri Jyväskylästä. Jos hän jalat toimii yhtä hyvin kuin suu, niin hän on niin kuin lähes ohittamaton pakki ihan varmasti. Ja totta kai kapteeni Kari Uotila, joka pakan höylä politiikassa, jalkapallossa, valtava kilometrimäärä takana, tekee hurjasti töitä ja on tämmöisenä niin kuin persoonana tärkeä lenkki sekä kentällä että puhukopissa. Ja sitten kun vielä lisätään Kimmo Tiilikainen tuonne puolustukseen, sitä on vaikea mennä läpi. Ja se täytyy myös huomioida, että just viime vuoden ottelun alla loukkaantunut Jouko Skinnari on siis tervehtynyt ja takaisin kokoonpanossa ja avauksessa. Sitten Fortum Tutor-joukkue. Ja kyllä tämä Jyrki Heliskosken ryhmä on yhtä kovaa tasoa kuin viime vuonna, ellei jopa kovempi. Maalissa Matias Hellström, puolustuksessa Anne Parnila, Pauliina Miettinen, Jukka Lottonen, Timo Jutila, ei siis se jääkiekon pelaaja. Keskikentällä Hyvärinen, Rantanen, Paatelo, Piispa ja kärjessä kaksikko Henri Chevelev, Kimmo J. Lipponen, 4-4-2. Erkka, mitä huomioita? No me tiedetään, miten kansainvälinen peli tämä futis on, niin mä haluan nostaa sen tapetille. Pauliina Miettinen, Anne Parnila, ammattinaisia. Hän on hakemassa Amerikasta oppia, tehnyt huipputasolla töitä pitkään. Fantastinen lottopotti, että tämmöiset naiset on mukana tässä tutor-ohjelmassa. Ja kansainvälisyys heijastuu näistä muistakin valinnoista. Kun katsotaan Esa Hyvärinen Seinäjoen kanttona, onko nähnyt siellä Brysselissä ollessaan, kuinka kanttona pelaa. Jos pystyy läheskään samaan, niin huhhuh. Aivan. Sitten Timo Piispa tulee Uralilta, korkeapaikan leiriltä sieltä. Hei, niin siinä on kuule vauhti
Vauhti on kova. Ja alusta loppuun. No, ihan varmasti. Ja tämä on nimenomaan yksi tämän Tutor-ohjelman tavoitteena, tuoda niitä välineitä, millä saadaan valmentajat valmentamaan pitkäjänteisesti ja määrätietoisesti niitä omia joukkueitaan. Katsotaan hieman grafiikkaa tästä tulevasta ottelusta. Eli Fortum Tutor-ohjelma on Palloliiton ja Fortumin pari vuotta sitten käynnistämä valtakunnallinen hanke. Tällä hetkellä noita tuutoreita on 72 kappaletta, valmentaa yli 100 seurassa, eli tuutoroivat sitä kautta taas tämän viime vuoden aikana yli 2000 valmentajaa ja yli 23 000 nuorta. Ja tätä kautta heille saadaan sitten entistä motivoituneempia valmentajia ja entistä parempaa harjoittelua. Mites, herrat, lopputulosveikkaus, mitä arvioitte? Mä veikkaan, että tulee maaleja, tulee tusina täyteen. 8-7. Oho. Se tekee 15. Siinä oli hyvät herrat pohjustus. Sitten ei muuta kuin katsomaan ottelua. Ja muistakaa niin tässä ottelussa, omissa otteluissaan ja sitten myös siellä harjoituskentillä Fortum Tutorin yksi perusperiaate peli-ilon puolesta.